ja pienettä. Loppu siellä. Tyhjät olo. Hei, tuolla on Jack Sparrow! Vittu lentokala! Lentokala näyttäkää! Tässä taas on venäläinen huora! Nyt mennään. Sami kanssa kattoo, tehtiin pikku investointi, Sami pisti VR lomarahat ja mä pistin kelat. Ostettiin tosta tontti, tosta missä on toi pieni hiekkarata, niin mennään ajamaan huorat nyt helvettiin, jos ei ne odota meitä, kun semmosetkin on tilattu.